Kiitos vaan, kun sain tätä puhumaan tästä kirjaamisesta, ja vaikka se on aika, niin kuin äsken voi olla aika tylsää se tilastointi ja kirjaaminen, mutta sitähän me nähdään, mitä sillä tehdään. Ja tuosta äskeiseen en viitti olla vastaamatta, että niitä sähköisiä ajatuksia on myös muissa terveyskeskuksissa hyvin paljon nyt Suomessa kaikilla menossa muitakin, esimerkiksi opiskeluterveydenhuollon puolella ja ynnä muissakin vastaantojen puolella. Että esimerkiksi ODA-hankehan on semmoinen suuri hanke, mikä tehdään monen kaupunkien yhteistyöllä. Ja myös oma kantaa ja koko ajan kehitetään sinne päin, että pystyy sinne omaan tietovarantoon tuottamaan tätä tietoja. Esimerkiksi varmaan jatkossa tulee aika paljon nyt lähivuosina, että missä varmaan opiskelun terveyskyselyitä ynnä muita. Mutta se... No niin, mä mennään vähän eteenpäin. Ja kysykää tässä ihan välissäkin, jos teillä tulee kysymyksiä vähän, että tämä... Niin tästä avohilmoa, mä uskon, että teillä on jo tämä avohilmo, tämä perusterveydenhuollon tilastointi aika tuttua asiaa tällä opiskeluterveydenhuollon puolella, kun teidän kanssa on tehty aika paljon yhteistyötä. En kovin paljon mene ihan siihen peruskirjaamiseen, että mitä tehdään, en mene sinne saakka. Mutta mikä se avohilmo loppujen on, ketä se niin koskettaa tällä hetkellä Suomessa? Että se on meidän tämä ainut avohoidon ilmoitusjärjestelmä, mitä me saadaan niin tiedot, että mitä siellä terveyskeskuksessa tapahtuu. Meillä lisäksi jotakin kyselytutkimuksia, joita saa jotakin muita tietoja, jotakin niin lisätietoja tähän avohilmon lisäksi. Ja se on, niin tiedothan lähtee kaikista potilastietojärjestelmissä, ja potilastietojärjestelmissä on määrätty tekijät, että nämä on laitettu sinne eri järjestelmien sisälle, että mistä kirjaamalla lähtee tiedot sen teidän THL:n päähän. Että ne yhdenmukaiset luokitukset ja koodistot pitäisi olla kaikissa järjestelmissä tehty samalla tavalla. Ja tuohon meillä tuo ajantasaisuus on tämä avohilmon tämmöinen, mitä meillä ei mitään muuta tietovarantoa täällä Suomessa ole, kun tämä avohilmo, että me saadaan ajantasaisesti tietoa päivittäin joka terveyskeskuksesta tänne THL:n päähän, ja sitä voidaan tehdä erilaisia raportteja sitten. Ja sitten kaikki nämä julkisen terveydenhuollon tuottavat ovat velvollisia tuottamaan myös avohilmatietoja. Ja esimerkiksi YTHS on tullut meille mukaan viime kesänä, että joka näyttää ihan hyvältä nämä opiskeluterveydenhuollon tiedot myös sitä kautta. Meillähän tulee suurin piirtein, katsotaan viime vuonna 2015, meillä tuli 75 miljoonaa tapahtumaa tai käyntiä tapahtumaa tuli niin eri puolilta Suomea yhteensä. Että se on aika suuri se määrä, ja suurin piirtein opiskeluterveydenhuolto kattaa 775 000 käyntiä siitä koko massasta, mikä on, niin kuin, että se on se varmaan se sairaanhoito ja sitten se avosairaanhoito ja kotisairaanhoito ja kotikäynti, mikä meidän suurimman määrän, mikä meidän tuolta tietoja tulee. Ja mihin tarvitaan niitä opiskeluterveydenhuollon avohilmotietoja? Että nehän kuvaavat sitä meidän tietoa, kuinka paljon siellä on erilaisia. Mitä siellä tehdään siellä? Kuinka paljon siellä saavutetaan niin opiskelijoita niihin palveluiden piiriin ja miksi siellä käydään? Niin kuin äsken puhuttiin mielenterveyspuolella, että pitää se käynnin syy ja SPAT aina kirjata, että tiedetään mitä siellä on tapahtunut. Sitten tarkoitus on kerätä sitten koko jakson ajalta sitä tietoa, että mitä siinä on koko opiskeluaikana, vaikka toisen asteen oppilaitoksessa on tapahtunut. Ja tuo meidän hoitoon pääsyhän koskettaa myös tuo hoidon saatavuus, koskettaa myös opiskeluterveydenhuoltoa. Ja me käytetään kaikkein, ei vain pelkästään näissä opiskeluterveydenhuollon niin neuvolastuksen raportoinnissa, käytetään myös mehän tämmöisiin virallisiin tilastoihin perusterveydenhuollosta. Esimerkiksi nyt kun tehdään tämä tulevaa sotea, niin tämä avohilmotiedot on semmoinen perusasia, mitä katsotaan niin kustannuksia ja muihin verrataan tätä tietoja, mitä tapahtuu missäkin päin. Eri tämmöisissä perusterveydenhuollon kehittämistyössä ja sitten myös tämmöisessä kansainvälisessä raportoinnissa, mitä tehdään koko ajan niin Suomesta tuonne OECD ja muihin päin. Ja sitten varmaan noin poliittisen päätöksenteon tukena käytetään niitä tietoja hyvin. Esimerkiksi joku erityisen tarpeen tuki, paljon niitä on opiskeluterveydenhuollossa tai muuta, mitä sillä tapahtuu. Ja pystytäänkö tämä kokonaisuus hoitamaan eri terveyskeskuksissa, niin myös sitä seurataan. Sitten... Niin kuin meillä perustuu tämä tieto näihin lakiin, minkä takia me oikeastaan kerätään vain lakisääteisiä tietoja avohilmon kautta. Niin tämä terveydenhuoltolaki, mistä äsken näytettiinkin ne pykälät, mistä johtuu, että mitä opiskeluterveydenhuolto on. Ja sitten mistä johtuu myös tämä neuvolastuksen seuranta. Sitten tämä rokotusten seuranta on myös iso tekijä, mitä rokotuksia siellä tehdään, annetaan siellä opiskeluterveydenhuollossa. Ja sitten tämä influenssa- ja infektioseuranta perustuu kaikki tähän avohilmotiedon perustaan. Ja tämä sotkaneetti on semmoinen, mitä varmaan
osaa pysty käyttämäänkään, on sellainen helpompi raportointitapa, mitä voidaan katsoa jokaisen oman kunnan ja maakunnan tietoja. Tätä kautta saadaan myös alueellisesti tietoja, että miten oma kunta voi, miten maakunta voi, miten Suomi voi. Paikallisesti on tarkoitus, että pystyttäisiin käyttämään samoja raportteja ja myös organisaatio perustaa omia raportteja samojen tietojen perusteella, että tähän oman toiminnan kehittämiseen ja johtamiseen. Ja ihan yksittäinen terveydenhoitajakin voi lääkäri tehdä omassa työssään, katsoa, että miltä tämä mun työ näyttää, että olenko minä saavuttanut tämä, mitä pitää tänä vuonna tehdä. Ja tähän tutkimukseen, että avohilmoista myös on tämmöisiä tieteellisiä tutkimuksia, tehdään koko ajan. Ja meillä on toinen, on tämmöinen terveyshilmo ja sosiaalihilmo, mistä tulee niin kuin erikoissairaanhoidon tietoja ja sosiaalipuolen tietoja, niin esimerkiksi terveyshilmoon tulee vuosittain niin kuin semmoinen 100 tutkimusta, tieteellistä tutkimusta vuosittain. Ja perusterveydenhuoltoon tulee varmaan semmoinen 30 kappaletta tulee tällä hetkellä vuosittain, tulee, joka on aika merkityksellistä. Ja tämmöistä taloudellisuuden seurantaa ja vaikuttavuutta, ja no, äsken puhuttiin kyllä kansainväliset ja muut tiedot. No, tämä avohilman tietosisältö, mehän tehtiin nyt 2007, tuli uusi versio tästä avohilman tietosisällöstä, että tämä on vähän aika pienellä, mutta tosiaan niin kuin puhutte, että me kerätään niin kuin käyntiin liittyviä tietoja, mitä se käynnillä kaikkia tulee tietoja, kirjataan, ne tulee tänne avohilman päähän, tulee tänne THL:ään sitten. Että tuo on meidän perustiedot, mitkä tulee siitä taustatiedoista, että kuka ammattilainen on sitä hommaa tehnyt ja missä se on tehty ja kuka henkilö on, kelle henkilölle on tehty ne opiskeluterveys kerätty ne tiedot ja miksi hän on käynyt siellä, käyntisyytiedot ja missä on se ICPC2, ICD10 ja niitähän käytetään opiskeluterveydenhuollossa, että mitä mä katsoin, että 80-90% lääkäri- ja terveydenhoitaja kirjaa aina käynnissyynkään eri käyneillä. Sitten meillä on nämä lisäksi nämä toimenpiteet, jotka meillä ilmoitetaan perusterveydenhuollon SPAT-koodeilla. Ja niitähän käytetään niissä lakisäätössä toiminnan seuraamisessa. Lisäksi kerätään tietoja näistä ihan, että millä yhteystavoilla on. Onko meillä sähköinen yhteys, joka nyt lisääntyy koko ajan. Onko meillä käyntivastaanotolla vai kotikäyntiä tai joku muu yhteys. Sitten lääkitystiedothan me otetaan joka käynnillä. Pidetään nämä lääkitystiedot, kerätään, että mitä lääkelistalta löytyy lääkeitä, niin tulee joka käynnin yhteydessä meille tänne saakka. Ja sitten myös nämä jatkohoitospatit, että mitä sitten tapahtuu, kun lähti käynniltä pois, kirjataan myös. Sitten mitä meillä nyt tuli tänne uutta tulee, niin verrattuna mitä se opiskeluterveydenhuoltoon liittyy, liittyy varmaan on toi, että paino- ja pituustiedolle vähän alettiin mittaistekkoja paremmaksi, että saadaan niin paremmin ne tiedot. Sitten tämä oikeastaan ei niin kuin tavallaan kuulu tähän muille alueille, niin kuin kotihoidon palvelusuunnitelmat ja muut, ja suun terveydenhuolto, vähän tämmöisen suun terveydenhuollon indeksiä, joka koskettaa myös opiskeluterveydenhuoltoa, niitä tehtiin tuon rakenteisen kirjaamisen kanssa yhtenevästi. Mutta kaikille on niin kuin tarkoitus, että miksi niitä tietoja uudistetaan, että saadaan tuo kantarakenteen kanssa, me tehdään yhteneviä kirjaamistyyliä, että päästäisiin siihen yhden kirjaamisen tyyliin. Mutta aina noita virheitä tulee, että me on tämmöinen avohilmaprosessia vähän kuvannut tähän, että mikä tämä on. Meillä on tämmöinen kirjaamisohjat, joka tulee. Me tulee avohilmo-opas, opiskeluterveyden ohjeistukset ja muut verkko-ohjeistukset, mitä on olemassa. Ja sitten olemassa myös omat kirjaamisohjeet siellä käytännössä, että ne vaikuttaa. Ja miten siellä toimitaan sitten siellä terveyskeskuksen sisällä. Että siinä on niin tavallaan monta sitten tavallaan tähän koon, että miten sitten on oma kirjaamisohje. Voi olla tosiaan siellä käytännön kentälläkin. Ja sitten miten ne tiedot lähtee sitten tänne meidän päähän, niin liikkuu paljon sitten siitä ihan, että mitä virheitä tulee sitten, että siinä voi olla tosiaan se kirjaamisen virhe, että tekee kirjaa väärin niitä tietoja, ei tee käyntikirjausta, joka on aina nivotettu siihen meidän avohilmakirjaamista, aina avohilmakirjaaminen on sisällä. Ja toinen on sitten, että sit voi olla teknisiä ongelmia, että tieto ei siirtykään se potilastietojärjestelmästä tänne meidän päähän, että siinä voi sitten me, täällä on meillä sitten, miten voi niin kuin tavallaan, on meillä avohilman pikaraportit on olemassa, mistä jokainen organisaatio voi tarkistaa omia tietojaan. Että siitä voi niin kuin nähdä, että se tulee päivittäin päivittyvä raportti, mistä näkyy, että onko meidän tiedot varmasti tullut tänne saakka. Ja sitten me tehdään tämmöisiä tarkempia raportointia, mitkä on tarkennettu, on kerran kuukaudessa päivittyviä raportteja. Sitten meillä on muut THL-raportointikanat, mistä lähtee samoista tiedoista ja sotkaneet tiedot. Sitten on tarkoitus, että sen jälkeen, että nämä palautuu nämä tiedot niin tavallaan teille tämmöisen kehitettynä raportointimallia, mitä voisi käyttää sen organisaatioissa oman johtamisen kehittämisen hyväksi.
Tämä on niin kuin tämmöinen prosessi sitten niin kuin nopeasti näytettynä. Mutta mikä kuultaa opiskeluterveydenhuollon kanssa olennaista on tämä hoitoonpääsyn seuranta. Ja sehän on aika kulmikasta on tuo hoitoonpääsyn seuranta, joka on vähän tämmöisiä avohilmon tämmöisiä perusongelmia on tämä, että miten saadaan nämä tiedot niin kuin tämmöisen prosessimaisesti tästä hoitoonpääsyn seurannasta ja sitten samankotoista nuo SPAT-koodit, että miten saadaan tämän neuvostuksen seurantaan, saadaan kaikki ne oikeat tiedot tänne asti. Että hoitoonpääsyhän liittyy myös opiskeluterveydenhuoltoon siten, että niin kuin äsken puhuttiin, että on yhteydenottoja ja siinä tehdään se hoidon tarpeen arviointi, joka varmaan aika paljon menee jatkossa ihan sähköisesti tämä hoidon tarpeen arviointi. Siitä annetaan se ajavaraus sille asiakkaalle ja siitä seuraa se käynti. Ja nämähän koskettaa niitä ei-kiireellisiä sairaanhoitotapauksia, joita me seurataan. Ja näitähän me raportoidaan kuukausittain THL eli raporteilla, verkkoraporteilla. Ja näistä me annetaan semmoinen valvottu raportointi vielä 2 kertaa vuodessa, jota avit sitten valvoo eri alueilla, että miten pääsee hoitoon missäkin alueella niin kuin lääkärille ja hoitajalle. Ja tämäkin on vähän ongelmainen sitten sillä tavalla, jos mietitään, että opiskeluterveydenhuollossa tehdään se hoidon tarpeen arviointi, että sitten annetaankin se aika sinne avosairaanhoidon sinne vastaanotolle, ja saadaanko se tieto tänne luotettavaksi, yhdistyykö se sama se käynti niin kuin toisiinsa sitten, kun se tulee potilaskäynnille, että on, niin kuin se käynti on toteutunut siinä sitten sen määräajan kuluessa. Nämä on tämmöisiä kulmakiviä, joita me hiotaan tämmöisiä teknisiä ratkaisuja niiden potilastietoisemman toimittajien kanssa. Mutta tämä on aika haastavaa, että tuo opiskeluterveydenhuolto, tämä koskettaa myös sitä. Ja osahan pystyy siellä opiskeluterveydenhuollossa antamaan sen sairaanhoidon palvelun jo siellä samassa toimipisteessä, jos ei tuosta ongelmaa, että sun opiskeluterveydenhuolto alta löytyy sitten ne hoitoonpääsytiedot. No, tämä opiskeluterveydenhuoltohan on meillä kuvattu tämmöisissä niin kuin se palvelumuodoissa, että me tuohon valin muistukseni, että tuohon kuuluu myös nämä toteutuneet kutsuntatarkastukset. Ja sitten jos teidän mielestä tämä ei niin kuin kata kaikkia tietoja, mitä te toivotte tähän opiskeluterveydenhuollon palvelumuodon alle, ja mehän voidaan muokata ja näitä määritelmiä sitten aina niin kuin asiantuntijoiden hyväksymänä aina sitten lisätä tietoja, jos on niin kuin vähän aukenee enemmän. Mutta tässä pitää aina muistaa, että meidän tämä sairaanhoidon päivystystoiminta ei kuulu opiskeluterveydenhuoltoon, että se on varmaan aika haastavaa, että ne kuuluu siihen päivystysyksiköihin sitten, mihin ohjataankin. Ei kuulu siihen kokonaisuuteen. Siksi otan tuon hoidon kiireellisyysluokituksen, joka tässä avohilmossa on, mistä niin näkee, että meillä on se päivystys, on niin saman vuorokauden aikaan tapahtuva päivystystoiminta, joka voi ohjata sinne johonkin päivystyspisteisiin sitten opiskeluterveydenhuollon alla. Sitten meillä on tämmöinen puolikiireellinen, joka on niin viikon kuluessa tapahtuva päivystystoiminta, sitten ei-kiireellinen hoidon tarve. Sitten tosiaan, että mä tuosta vielä tuon avohilmon tietosisällä, miten se vaikutti tosiaan lisäksi tähän, niin tähän jatkossa teille tulee olemaan. Teillä ei varmaan tätä vielä ole, mutta tulee olemaan semmoiset, että tämä ammattitieto, että kuka ammattilainen on siellä käynnin suorittanut, niin tulee siitä niin sanottu toimikorkeista ammattikorteista. Tuliko meillä Valviran tämä terhikkirekisteri on siinä takana, niin mä en tiedä, kuinka paljon te kirjautta järjestelmät meitä toimikortin kautta, vaan onko teillä, kirjattako te muilla omilla tunnuksilla aina sisään, että jatkossa se on vähän vaatimus, että pitäisi aina toimikortin kautta kirjautua sinne järjestelmiin, että ne uskot, että se sovellus on kaikilla teillä käytössä, kun lääkärithän käyttää sitä systemaattisesti enemmän, kun heillä on se e-reseptikeskuksien yhteys, ja tätä kauttahan pääsee myös tosiaan sen kanta-arkistoon katsomaan sen potilaan tietoja, niin että jos jatkossa kaikissa niin kuin hilmojen kirjaamisessa käytettäisiin Valviran toimikorttia sitten. Ja teillähän on niin yksilöllinen se ammattitieto, kun se on terveydenhoitaja, sitten lääkäri, että se on löytyy sieltä sitten. Sitten rokotetiedossa meiltä tuli vähän uutta tietoa, että me tuon rokotussuojaa, että mitä varten se rokotepoimi on pistetty, niin että mitä tautia varten tuli. Tämä on myös tämmöisiä tietoja. Sitten painotiedosta puhuttiinkin, että aikaisemmin se oli vain grammoja, että nyt voidaan kilogrammoja ilmoittaa tiedot. Ja pituustiedot aina senttimetrejä. Joo, no, tuttuja olikin. Mutta mitä oli näissä kirjaamisen haasteet opiskeluterveydenhuollossa? Kun me raportoitiin ensimmäistä kertaa tämmöistä neuvolastuksen seurannasta opiskeluterveydenhuolto osalta myös viime vuonna. Ja laitettiin meidän laaja
semmoinen kyselykierros ensin, että miltä ne tiedot näyttää, että vastaavatko ne tiedot omiaan. Ja me laitettiin ensin TEA-viisarin kautta, laitettiin ne kyselyt, ja sen jälkeen me laitettiin vielä erikseen, me laitettiin tuosta viime vuoden syksy, marras-joulukuussa laitettiin kysely joka terveyskeskukseen tänne ehkäisevällä puolta, miltä teidän tiedot näyttää. Ja sieltä tuli kaikenlaisia vastauksia, että vastaavatko tiedot ja onko puutteita, niin tässä se saatiin vähän semmoisen selville, että mikä on tämä ongelma siellä, että opiskeluterveydenhuollon kokonaisuus, jossa olisi tämä sairaanhoito ja terveydenhoito ja terveystarkastukset ja mielenterveys ja päihdeseulanta ja sitten tämä seksuaaliterveys ja suun terveydenhuolto on aika haastavaa saada niin kuin se kokonaisuus sen opiskeluterveydenhuollon palvelumuodon alle. Kun me tiedetään varmaan kaikki, että terveyskeskuksissa on se osa palvelusta, annetaan vaikka suun terveydenhuolta omissa niissä teomipisteissään, niin he eivät varmaan käytä sitä opiskelupalvelua, mutta he käyttävät suun terveydenhuoltoa, niin se on aika haastavaa. Mutta me ollaan jotenkin pystytty täällä yhdistämään tätä tietoja sitten kokonaisuuksia tätä THL:n päässä. Mutta se varmaan siellä omassa raportointipäässä se terveyskeskus on aika, niin sitä ei varmaan voida tehdä. Sitten mä käynnin luonteen erottelu, että milloin se sairaanhoitoa on, kun teillä on se kuitenkin opiskeluterveys on se sairaanhoito, että voitaisiin erottaa se sairaanhoito ihan omaksi toiminnaksi. Ja tämä spatkoorien käyttö, että se on niinku vielä vähän terveystarkastukset käytetään spatkoodia hyvin, mutta just tämä niinku seksuaaliterveydessä, päihde- ja mielenterveyskäynnän tämä määrättyjä spattia vielä on vähän opettelussa vielä, että ei tule niin kattavasti kaikista. Sitten käyntisyykirjaamistakin vähän sanotaan, että onko, laittaa ne joka kerta ne käyntisyyt, vaikka käyntisyytiedot on aika kattavasti kirjoittu, mutta onko ne käytettänyt oikeita käyntisyykoodeja. Ja monethan käyttää tätä ICPC-2, no terveydenhoitajat, ja se on melkein aina, jos terveystarkastus on se A98, mutta voi katsoa jotakin muitakin vaihtoehtoja, ja lääkäri käyttää perinteisesti ICD-10. Mutta sehän estää, että hoitajathan voi käyttää myös ICD-10, jos lääkäri on todennut jonkun sairauden, niin sen jälkeen voi terveydenhoitajakin sitä käyttää. Ja sitten oikeiden toimipisteiden käyttö. Tuo on meille hyvin tärkeää, että käyttäisiin toimipisteitä, että se on opiskeluterveydenhuollon toimipiste. Ja mä en tiedä, että se varmaan potilasterveydenhuollosta johtuen, niin voi olla aika haastavaa vaihtaa sitä toimipisteettä niin kuin eriksi. Että esimerkiksi jos on samassa koulurakennuksessa on terveydenhoitajalla niin kuin peruskoulua, ja sitten on lisäksi esimerkiksi lukio, niin näillä pitäisi olla kummallakin eri toimipiste. Että jossakin järjestelmistä pääsee helpommin niin kuin tavallaan käyttää niin kuin toista toimipaikkatietoa, mutta ei kaikissa. Jos ne tulee sinne kouluterveydenhuollon alle, niin se haastavaa, että se ei tule sinne oikeaan paikkaan ne tiedot. Ja sama on se ammattikorkeakouluajatukset, että niitä jokaisella oppilaitoksella pitäisi olla se ihan oma toimipaikka. Ja varmaan onkin, kun on tehty e-reseptiä varten ja e-arkistoa varten, mutta näissä on vielä hankaluuksia kuitenkin siinä käynnin raportoinnissa. Mutta varmaan potilastietojen kanssa kannattaa meidänkin ja teidän kanssa keskustella sitä, että tulisi niinku helpompi se vaihto, jos käyttää niinku saman päivän aikana koululaista ja lukiota. Sitten tuo meidän raportiedot niinku tunnekin vasta eivät vastaa täysin omia tietoja. Sitten mitä me käytetään tällä hetkellä, meitä hyödyntää tämä avohilmotieto aika paljon, ja tässä on just mitä on tärkeää keltaisella pantoneuvostuksen toimivallan seuranta ja valvonta. Sitten tässä on vielä näitä meidän määrityksiä, mistä meidän tiedot otetaan, että jos me puhutaan tätä kokonaisuuden arviointia, niin kuin äsken puhuin, on nämä määrätyt spatit, mitkä seuraa sitä. Sitten on nämä määrätyt ICD-10-koodit seksuaaliterveysneuvonnassa ja sitten spatit ja sitten myös mielenterveys- ja päihdepalveluista. Ja sitten katsotaan mielenterveys- ja päihdekäyntiä ja seksuaaliterveyskäyntiä. Katsotaan myös muilta kuin pelkästään noilta terveydenhoitajan lääkäriltä. Katsotaan psykologit ynnä muutkin siihen mukaan. Sitten on tämä toinen, että käytetään tätä palveluita, jos ei saada tätä opiskeluterveydenhuollon kokonaisuutta saada heti esiin sieltä pelkästään opiskeluterveydenhuollon palvelumuodon alta. Me haetaan niitä tietoja sitten avosairaanhoidon alta, muista palveluista, seksuaaliterveyspäihdeneuvonta alta ja sitten myös mielenterveys- ja päihdepalveluiden alta haetaan niitä tietoja, vastaavia tietoja. Sama kuin suun terveydenhuolta haetaan vielä erikseen. Mä laitan vielä tämmöisen raportointikuutiota laitan tähän loppuun, että siinä on meidän, mitä voi käydä katsoa itse omia opiskeluterveydenhuollon raporttitietoja sitä kautta. Peruta vähän. Niin mä en ole tähän toimittanut ollenkaan opiskeluterveydenhuollon raporttikuutiota vielä, koska ne
julkaisemaan vasta joulukuussa, että miten keskeräistä tietoa oikein julkaista, koska me vähän hiotaan niitä ja laitetaan vielä ohjeistusta, miten tässä katsotaan ja miten seurataan tarkemmin. Mutta ne on tulossa samalla tavalla, että ja nämä on muuttunut helppokäytöisemmäksi nämä tiivisteet, mistä voi seurata omia tietoja. Ja sinähän pääsee ihan se oppilaitostasolle katsoon tietoja. Ihan pari sanaa vain rokotuksista, kun tulee tämä influenssarokotusaikaa, että muistaa nämä käyttää oikeita rokotusmerkintöjä, aina käyntimerkintöjä. Se eränumero on kaikista tärkein. Ja samat tiedothan menee sen potilastiedon arkistoon sitten myös rokotustiedosta samalla rakenteelle. Tässä on eränumero on tärkeintä siinä jo. Joo. Joo. Ja tosiaan ei avustavia suoritusmerkintöjä rokotuksiin, muuten ei tule tänne rokotus sen kattavuuden seurantaa, ei saada sitä tietoa tänne syntyä. Joo. Sitten tosiaan on vielä niistä sivustoja. Sitten tästä on tämä pikaraportti linkkisivu, mistä voidaan katsoa, mitä tapahtumia on. Ja tästä on nopeasti helppo jokaisen katsoa, että paljon kävi meidän terveyskeskussa, kävi näitä opiskeluterveydenhuollon käyttäjiä eri ammattiryhmillä. Ja kuinka paljon oli spatteja ja kuinka paljon oli käyntisyitä kirjattu. Sitten tässä on meillä on tosiaan vielä uudemman kerran meidän nämä verkkoraportit, missä on nämä koosteet, kuutiot ja tiivisteet, niin kuin tavallaan kerran kuukaudessa päivittymiä, jossa niin kuin pääsee niin kuin enemmän katsomaan väestötasoista tietoa ja sitten vähän tarkemmin tietoa erilaisilla koneilla, jotka on tällä hetkellä niin kuin helpompi käyttöisiä kuin aikaisemmin. Ja tosiaan tässä on vielä on nämä linkit tähän meidän Sotkanettiin, mistä voi katsoa omia tietoja. Hyvinvointikompassissa on myös meihin tietoja kerätty ja kaiken maan muihin kokoomatilastoihin. Ja kantatiedoista pari sanaa, että me ollaan verrattu kantatietoja ja näitä meidän esimerkiksi avohilmotietoja keskenään, niin on välttämättä ei vielä saada kaikkia vastaavia tietoja, jos me puhutaan, että me aletaan seuraamaan vaikka opiskeluterveydenhuollon käyntejä tai opiskeluterveydenhuollon neuvolastuksen seurantaa, niin ei saada kannasta niitä tietoja vielä tällä hetkellä, että meidän pitää kantamäärittelyä lisätä, kantatietosisältöä lisätä, ennen kuin saadaan kaikki tiedot kattavasti sieltä. Mutta jatkossa me ei varmaan pidetään edelleen nämä hilmot, että kerätään tietoja myös siltä, mutta mihin me pyritään, että on yhtenäinen kirjaustapa, että se käyttäjä ei tiedä, mihin heidän tietoja lähtee, vaikka ne lähtee moneen eri paikkaan, ne tiedot lähtee potilastiedon arkistoon ja lähtee niin kuin tilastojen rekistereihin, mutta yhtenäisen kirjauksen ollaan niin kuin tarkoitus mennä tässä, niin kuin, kunhan saadaan sitten haasteellista myös niin potilastietojärjestelmiä, että saadaan ne haastavasti eteenpäin kehitystyössä. Tässä on meidän yhteystiedot sitten, ketkä tekevät sitä työtä ja aina tuleekin tuohon meidän postilaatikkoon tietoja ja voi laittaa meille suoraankin kysymyksiä. Ja ne on aina niin kuin, otetaan ihan hienosti meille vastaan ja me mietitään tällä isommalla porukalla näihin kysymyksiin vastataan. Mielellään autamme eri ongelmissa. Kiitoksia. Kiitos Kaisa. Tässä olisi vielä parille kysymykselle aikaa ennen kuin siirrytään lounaalle. Täältä löytyy kysymys. Kristina. Joo, mä oon Kristina Kunttu YTHS:stä. Tuohon opiskeluterveydenhuollon kokonaisuuteen kuuluu tämä opiskeluympäristöjen ja yhteisöjen työ. Ja siitä sen raportoinnista ei nyt ollut tässä mitään puhetta. Mehän tilastoidaan sillä SPAT-koodeilla. Että niin me ei sillä tavalla, että meillä on ne ymmärretty kirjaamistyyli siihen, että se on moniammatillista toimintaa ja sitten, sitten sen SPAT-koodit, mitä seurataan tässä myös. Kyllä. No joo, me varmaan lopetellaan. Kiitoksia Kaisa.